No niin, tässä ollaankin tässä näpytelläänkin jo Herakrossia nyt seuraavana etänä tuli kutsu, niin ajattelin siihen nyt tarttua, vaikka tarkoitus olikin, että tähän mä nyt en kyllä käytä muita kuin lähipasseja, mutta peruspasseja, päivänpasseja, mutta nyt tuli yksi kutsu ja ajattelin, että kokeillaan nyt sitten, että sitten katsotaan, minkälainen yksilö täältä tulee. Ja mitä? Saini! Ensimmäisestä raidista Saini! Ei oo totta! No kyllä kannatti yksi kutsu ottaa siitä ja etäpassilla polkea menemään. Voi veljet sentään! Eka raidi ja siitä Saini! Huhhuh, mikä meininki! Kaksi raidia putkee Sainia. Huhhuh, eka palkia ja sitten Herakrossi. No johan nyt on markkinat. No menihän palkiaa nyt tietty passaa ihan hulluna, mut siis hei. Huhhuh, tähän ei mennyt kuin yksi ja ainut. Mutta niin hetkinen hei. Pitäähän tätä nyt vääntää sit vielä lisää, käydä jossain tolpalla hakemassa, koska tästähän pitää saada se normaalikin versio sit vielä. Ettei pallotkaan osu ollenkaan. Mä oon niin innoissaan nyt, että lentelee, sinkoilee. No niin, otetaan nyt ihan keskitytään ja höp! Ja siitä nise sisään ja eiköhän se ole sillä selvä. Sillä selvä ja critical catchillä vielä. Se on Saini plakkarissa, että heilahtaa. No niin, sitä ei tarvi enää sit sen kummemmin. Ja se on Dexissä ja ei vitsi sentään. Tämähän oli ihan niinku, tämähän meni niinku todella hyvin. Todella hyvin. No, IV-tät ei ole mitkään hyvät, mutta hei, se riittää. Kiitos ja kuulemiin.